Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Herra olkoon sinun kanssasi tänä päivänä. Pyhäinpäivä on päivä, jolloin muistamme marttyyreitä, niitä, jotka ovat uskonsa vuoksi kuolleet, mutta muistamme myös menneitä pyhiä, niitä ihmisiä, jotka ovat meidän omaisia ja läheisiämme. Jokainen meistä on pyhä Kristuksen armon tähden. Me olemme syntiset ihmiset. Ja syntisinä ihmisinä me saamme kaikki turvautua Kristukseen ja hänen armoonsa. Ja siksi saamme iloiten tulla hänen luokseen ja tunnustaa syntimme näin sanoen. Oi sinä kaikkein armollisin ristiin naulittu Herra Jeesus Kristus, armahda minua vaivaista syntistä ja katso puoleeni laupeutesi silmin, niin kuin sinä katsoit Pietariin, kun hän oli kieltänyt sinut, ja niin kuin sinä katsoit syntiseen naiseen fariseuksen kodissa ja ryöväriin ristin puulla. Anna minulle pyhä armosi, että minä niin kuin Pietari itkisin syntejäni ja niin kuin syntinen nainen sinua sydämestäni rakastaisin ja ryövärin kanssa saisin katsella pyhiä kasvojasi taivaassa iankaikkisesti. Jumalan lupaukset kuuluvat juuri sinulle ja minulle. Ja sen tähden saamme uskossa vastaanottaa syntien anteeksi antamuksen Kristuksen armosta. Näin sanoo Herra, älä pelkää. Minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Vaikka vuoreet järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky, eikä minun rauhanliittoni horju, sanoo Herra sinun armahtajasi. Jeesuksen Kristuksen palvelijana julistan sinulle synnit anteeksi annetuiksi Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Nyt me sytytämme tuon kynttilän. Täällä Siipyyssä tänä vuonna on kuollut vain yksi henkilö ja sitten tuon toisen sytytämme muualle haudattujen muistoksi. Ensimmäinen on Olavi Erik Hietasalo. Ja toiseksi muualle haudattujen muistoksi. Ja muistamme myös kaikkia niitä, joille te olette tämän jumalanpalveluksen alussa tuolla lähetyskynttelikköön sytyttäneet kynttilän. Herra armahda. Hiljennymme rukoukseen.
Pyhä Jumala, taivaallinen Isä, kiitämme niistä ihmisistä, jotka ovat olleet meidän elämässämme merkityksellisiä ja joiden elämään me olemme saaneet osallistua ja jotka ovat osallistuneet meidänkin elämäämme, ystäviin, läheisiin, rakkaisiin. Kiitämme siitä, että sinä, Kristus, olet voittanut kuoleman vallan. Ja kiitos pyhien muistosta ja kiitos, että sinä olet antanut heille voiton pojassasi Kristuksessa. Tee sinäkin meistä valittujasi autuaita ja pyhiä. Auta meitä olemaan kärsivällisiä kilvoituksessa ja kestämään kaikki vastarinta ja nosta mielemme maasta sinun kirkkauteesi, missä saamme ylistää sinua ikuisesti. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, Herramme tähden. Vanhan testamentin teksti on Jesajan kirjasta. Ei kuulla enää väkivallasta sinun maassasi, ei tuhosta eikä turmiosta sinun rajojesi sisällä. Minun apuni on sinun muurinasi ja minun ylistykseni sinun portteinasi. Aurinko ei enää ole sinun päiviesi valona, eikä kuu kirkasta sinun teitäsi, vaan Herra on sinun ikuinen valosi ja sinun Jumalasi on sinun kirkkautesi. Sinun aurinkosi ei enää laske eikä kuu katoa, sillä Herra on aina sinun ainaisena valonasi. Sinun murhepäiviesi luku on täyttynyt, vanhurskaita ovat silloin kaikki kansasi jäsenet. Maa on iäti oleva heidän, ja he ovat taimia minun tarhassani, minun kätteni työ, jolla osoitan kirkkauteni. Nousemme kuulemaan tämän pyhän evankeliumia Matteuksen evankeliumin 5. luvusta ja tunnustamaan uskomme. Nähdessään kansanjoukot Jeesus nousi vuorelle. Hän istuutui ja opetuslapset tulivat hänen luokseen. Silloin hän alkoi puhua ja opetti heitä näin. Autuaat ovat hengessään köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuaita murheelliset, he saavat lohdutuksen. Autuaita kärsivälliset, he perivät maan. Autuaita ne, joilla on vanhurskauden nälkä ja jano, heidät ravitaan. Autuaita ne, jotka toisia armahtavat, heidät armahdetaan. Autuaita puhdas sydämiset, he saavat nähdä Jumalan. Autuaita rauhantekijät, he saavat Jumalan lapsen nimen. Autuaita ovat ne, joita vanhurskauden vuoksi vainotaan, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuaita olette te, kun teitä minun tähteni herjataan ja vainotaan, ja kun teistä valheellisesti puhutaan kaikkea pahaa, iloitkaa ja riemuitkaa, sillä palkka, jonka te taivaassa saatte, on suuri. Niinhän vainottiin profeettojakin, jotka elivät ennen teitä. Tunnustamme yhteisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin,
astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuolla tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Aamen. Rakkaat ystävät, te olette tulleet tänään kirkkoon siksi, että haluatte muistaa rakkaita omaisianne. Ja te siellä tiedotusvälineiden äärellä. Haluatte muistaa läheistenne elämää, kaikkea sitä, mikä on ollut merkityksellistä teille, kun olette jakaneet heidän elämäänsä. Olette kenties menettäneet äidin, lapsen, puolison, ystävän tai jonkun läheisen ihmisen. Tänä päivänä itse ainakin muistan monia ystäviä, joiden elämä on ollut merkityksellinen minun elämälläni. Näitä kohtaamisia, joita on ollut erilaisissa elämäntilanteissa, seurakuntalaisia, sukulaisia, läheisiä niin Afrikassa kuin täälläkin. Voi olla, että te olette menettäneet nämä ihmiset joko tänä vuonna tai jo aikaa sitten, missä suru on muuntunut kaipauksen hyväksymiseksi. Ja heitä varten on sytytetty kynttilät kirkoissa, kaikissa kolmessa kirkossa meillä tänään, ja te olette itse sytyttäneet sen tuohon lähetyskynttelikköön. Kaikille teille kuuluu ilosanoma. Ilosanoma siitä, että surun keskellä Kristus on ylös noussut. Hän tuli ja murtautui lukkojen taakse, näytti haavansa ja kätensä sinulle ja sanoi, rauha sinulle. Surun keskellä ilosanoma on iankaikkisen elämän lahjassa, joka sinulle ja kaivatullesi on lahjoitettu vain armosta ja yksin Kristuksen kanssa. Juttelin rakkaan vaimoni kanssa, joka on opettajana. Hän kertoi siitä, että uskontotunnilla oli kyselyt lapsilta, kenenkä vanhemmat ovat oikein puhuneet heille kuolemasta. Ja hyvin harva lapsista oli kuullut yleensäkään kuolemasta. Minulle itselleni yksi ja tärkeimpiä tai koskettavimpia hetkiä oli pohjoisessa Tervolassa, missä ruumishuone oli kirkon yhteydessä. Ja siunaustilaisuuteen me menimme siten, että minä avasin tuon arkun ja siinä sitten läheiset ihmiset tulivat, sivelivät läheisensä poskea, jättivät jäähyväiset. Myös pienet lapset. Ajattelen, että lapsilla on sama inhimillinen ja ihmisen oikeus kokea surua ja nähdä, mitä se kuolema oikein on. Siksi on tärkeää, että vanhemmat puhuvat kuolemasta ja iankaikkisesta elämästä, uuden elämän toivosta, myös lapsille. Näille kaikille ja meille kaikille Johannes apostoli Patmoksella, joka näki, kirjoitti sinulle. Minä näin uuden taivaan ja uuden maan. Ensimmäinen taivas ja ensimmäinen maa olivat kadonneet, eikä merta ollut enää. Näin, kuinka pyhä kaupunki Uusi Jerusalem laskeutui taivaasta Jumalan luota juhla-asuisena, niin kuin morsian, joka on kaunistettu sulhasta varten. Ja minä kuulin valtaistuimen luota voimakkaan äänen, joka sanoi, katso Jumalan asuinsia ihmisten keskellä. Hän asuu heidän luonaan, ja heistä tulee hänen kansansa. Jumala itse on heidän luonaan, ja hän pyyhkii heidän silmistään joka ainoan kyyneleen. Kuolemaa ei enää ole, ei murhetta, ei valitusta eikä vaivaa, sillä kaikki entinen on kuollut.
Johannes näki. Haluan rohkaista sinua, että Kristus on voittanut kuoleman vallan, sillä tämä päivä ei ole vain meidän läheisille omaisille, vaan myös marttyyrien päivä, ja siksi tämä punainen väri. Monet uskonsa vuoksi kuolleet ihmiset, jotka olivat kokeneet Jumalan todellisuuden, he pitivät kuolemaa parempana tässä maailmassa kuin sitä, että olisivat menettäneet iankaikkisen elämän. Itse jotenkin ajattelen ja uskon, että jokainen vakavan sairauden kohdalla sen kokenut on ymmärtää jotenkin sen tosiasian, että kaikki me kuolemme. Ei ole mitään menetettävää. Ei ole mitään menetettävää siinä, että me pyydämme Jumalalta armoa. Ja tuon armon kautta me olemme osalliset iankaikkisesta elämästä. Kuinka minä sitten pääsen taivaaseen? Raamattu kertoo ja monet tuntemani ihmiset, että he eivät voi sanoin kuvata sitä Jumalan rakkautta, joka Kristuksessa on. Siitä osallisia ovat kaikki, jotka syntisinä saapuvat vapahtajan eteen, pyytäen armoa ja anteeksi antamusta. Sillä kirkko on syntisten sairaala, missä kaikki meidän vajavaiset ihmiset saamme parannuksen ja lääkityksen, kun tulemme Jumalan luo, niin kuin Luther sanoo. Minua on koskettanut hyvin paljon erään metsästystoverini kanssa käymä keskustelu. Hän sairasti monia parantumattomia sairauksia, useita erilaisia syöpiä. Ja kun Kelasta soitettiin ja tarjottiin hänelle kuntoutusta, hän totesi omalla huumorillaan, sano millaista kuntoutusta kuolemaan tuomittu voi saada. Otan sen heti vastaan, jos se auttaa. Virkailijalle pitkän aikaa hiljaa. Ja totesi, että ehkä me annamme sinulle sitten sairaseläkkeen. Me puhuimme hänen kanssaan taivaasta ja Jeesuksen ystävyydestä. Ja hän kuunteli, ja kysymys, joka hän esitti, kosketti minua. Voiko se olla noin helppoa? Voiko se olla noin helppoa? Hän tarkoitti armon vastaanottamista ja taivaaseen pääsemistä. Ja vastasin, että juuri näin helppoa ja silti monelle ihmiselle niin vaikeata, sillä kyse on Jumalalle antautumisesta. Luther puhuu siitä, kuinka tässä maailmassa on kaksi kirkkoa, valhekirkko ja tosikirkko. Valhekirkko on kaikki ne pönöttämiset, kulkueet, julkilausumat, kaikki sellaiset asiat, mitä tämän maailman ihmiset etsivät, kun he puhuvat kirkosta. Mutta tosi kirkko on syntisten sairaala. Tosi kirkko syntisten sairaalana on siellä, missä ihmiset ovat särkyneet ristille oman kipeytensä ja elämänsä tähden, missä heillä ei ole mitään ja missä heille ainoaksi tieksi on tullut Jumalalle antautuminen. Siksi voisi sanoa, että raja siinä, mitenkä armo vastaanotetaan, se on äärettömän vaikeata niille, jotka ovat täynnä itseään, omaa viisauttaan ja omia kulkueitaan, ja hyvin helppoa niille, joilla kaikki on menetetty. Heillä on vain enää Kristus. Tämän pyhän evankeliumia on usein ehkä juuri näin tämän Lutherin kuvaaman valhekirkon taholta tulkittu poliittisesti uskovien taholta Jeesuksen sosiaaliseksi yhteiskunnan ohjelman julistukseksi. Mutta Jeesus sanoo, minun kuninkuuteni ei ole tästä maailmasta. Minun kuninkuuteni ei ole tästä maailmasta. Ja jos se olisikin vain poliittinen julistus,
Silloin olisimme, kuten Paavali sanoo korinttolaiskirjeessä, säälittävimpiä kaikista ihmisistä, jos uskomme johonkin sellaiseen, mikä oikeasti ei ole tapahtunut. Meidän toivomme ja uskomme ja elämämme olisi silloin täysin merkityksetöntä ja turhaa. Mutta juuri Kristuksen armo ja ylösnousemus antaa syntisille ihmisille, itsestään tyhjennetyille ihmisille, sen merkitys sisällä. Ja sitä varten vasten evankeliumimme on ikään kuin kaksiteräinen miekka. Toisaalta se paljastaa syntimme, ahneutemme, oman voiton pyyntimme, vihamme ja koko sen ihmisen sydämen kavaluuden. Ja toisaalta se lupaa autuuden ja onnen jokaiselle, joka Kristuksessa vastaanottaa hänen ristinsä armo. Kaikki se kristityn elämän kipu ja taistelu, jota olemme kohdanneet elämässämme Kristukseen uskovina, hänen arvomaailmaansa edustavina, vajavaisina ja syntisinäkin ihmisinä, kaikki se autuus on luvattu taivastiellä oleville. Niille, jotka armostavat vastaanottaneet pelastuksen. Ja tästä se evankeliumi kertoi. Autuas olet sinä. Autuas olet sinä taivastiellä oleva. Tästä samasta pelastuksen päivästä, jolloin Kristus kantaa kaikki syntimme ja sovitti ne, Jesaja kirjoitti, ei kuulla enää väkivallasta sinun maassasi, ei tuhosta eikä turmiosta sinun rajojesi sisällä. Minun apuni on sinun muurinasi ja ylistykseni sinun portteinasi. Silloin sinä olet taimi Jumalan tarhassa, Jumalan kätten työ, jolla hän on osoittanut kirkkautensa valmistamalla siitä, joka ei ole mitään, oman pelastuksensa, rakkautensa kohteen. Pelastus on lahja, jonka sinä saat vastaanottaa. Siinä Jumala ei katso meidän kelvottomuuttamme, vaan saamme tuoda kaiken Jumalalle. Hän imee ne itseensä ja lahjoittaa sinulle Kristuksen kirkkauden ja rakkauden. Hän antaa ja lahjoittaa sinulle kaiken ja valmistaa sinut Kristuksen morsiameksi. Tänään me saamme uskolla vastaanottaa tämän lahjan läheistemme puolesta ja itsemme puolesta. Saamme ojentaa tyhjät käteemme, kun tulemme Herran pyhälle ehtoolliselle, antaa itsemme ja toinen toisemme hänelle, ja hän on meidän elämämme, hän on meidän kirkkautemme. Rukoilemme yhteisten asioiden puolesta. Taivallinen Isä, opeta meitä muistamaan, kuinka sinä synnyit seimeen kaikkien ihmisten hylkäämänä, kun sinulle ei ollut tilaa, rikkaiden luona eikä majataloissa. Opeta meitä muistamaan, kuinka sinä kävelit tavallisen kansan ja ihmisten luona, söit syntisten luona ja sinua arvosteltiin siitä, että sinä et kulkenut rikkaiden silmää tekevien luona, vaan osallistuit aterialle syntisten, saastaisten, spitaalisten, raajarikkojen elämään. Sinä paransit heitä ja kohtasit heidät ihmisinä. Opeta meitä muistamaan, että sinä et kulkenut vain terveiden ihmisten lähellä, vaan kuljit siellä, missä sairaus asui, ja kohtasit nämä ihmiset. Sinä rohkaisit ihmisiä uuteen elämään, taivastielle, niin että heille ei mitään pahempaa tapahtuisi. Opeta meitä muistamaan, että sinä olet kuollut meidän edestämme, ja että sinä kuoltuasi et mennyt kuninkaitten, et pappien, etkä virkaa tekevien ihmisten luokse, vaan halpojen opetuslasten ja kalastajien luokse. Näytit heille haavasi ja sanoit, rauha sinulle. Herra,
Kiitos siitä, että sinä olet. Sinussa meillä on elämä. Siunaa lähetystyötä kaikkialla maailmassa. Ja siunaa niitä ihmisiä, joita vainotaan sinun nimesi tähden. Opeta meitä ja anna meille sellainen mieli, joka sinulla Jeesus Kristus on, joka tyhjentää itsensä kaikesta ja tulee sinne alas kulkemaan toisten ihmisten lähellä. Siunaa meitä ja anna meille sinun voimasi. Aamen. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Ylentäkää sydämenne. Ylennämme sen Herran puoleen. Kiittäkäämme Herraa Jumalamme. Niin on oikein ja totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla, pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Hän on kärsinyt kuoleman meidän puolestamme ja ylösnousemisellaan avannut meille tien ikuiseen elämään. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Me ylistämme sinua, Jumala, kaiken pyhyyden lähde. Sinun armosi on loputon ja valtakuntasi on ikuinen. Sinä olet antanut elämän koko luomakunnalle. Taivas ja maa ovat täynnä sinun kirkkauttasi, ja sinä loit ihmisen omaksi kuvaksesi. Abrahamille antamasi siunauksen lupasit kaikille kansoille, ja sinä johdatit valitun kansasi orjuudesta vapauteen. Profeettojen kautta annoit uuden liiton lupauksen, ja kun oli aika täyttynyt, lähetit poikasi. Hän julisti valtakuntaasi ja oli sinulle kuuliainen kaikessa, aina kuolemaan asti. Meidän Herramme Jeesus Kristus sinä yönä, jona kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi, antoi opetuslapsille ja sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein, kun te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni.
Laupias Isä, me muistamme Herraamme Jeesusta, joka uhrattiin meidän puolestamme, ja me uskomme, että hän on noussut kuolleista ja tulee kerran kirkkaudessaan. Hänen luottaen me odotamme pääsyä taivaan suureen juhlaan. Lähetä pyhä henkesi, että uskossa ottaisimme vastaan Kristuksen ruumiin ja veren. Auta kansaasi valvomaan, rukoilemaan ja pysymään uskossa ja rakkaudessa, kunnes Jeesus Kristus suuri esirukoilijamme saapuu kunniassaan. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä, pyhän hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus, aina ja ikuisesti, kun rukoilemme yhdessä yhteen ääneen, niin kuin sinä olet meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Ja sinun henkesi kanssa. Jumalan karitsa, joka kannat maailman synnin, armahda meitä. Jumalan karitsa, joka Jeesus sanoo sinulle, tulkaa minun luokseni kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat, minä annan teille levon. Tulkaa, sillä kaikki on valmistettu. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis ja veri, teidän edestänne annettu ja vuodettu syntien anteeksi antamiseksi ja saamiseksi. Kätkeköön teidän ruumiinne, sielunne ja henkenne iankaikkiseen elämään. Menkää ja julistakaa Jeesuksen Kristuksen kuolemaa ja ylösnousemusta, kunnes hän tulee. Jääkää Herran rauhaan. Me olemme vastaanottaneet Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumiin ja veren elämäksemme. Saamme pysyä siinä totisessa viinipuussa, joka hän on. Saamme ylistää Jeesusta ehtoollisen lahjasta tuon viimeisen virren sanoin.